Olen toiminut Marjan avustajana nyt 5,5 vuotta. Ja avustajan työn lisäksi toimin myös Marjan tulkkina. Ja Marjahan on tosi kova juttelemaan, niin siksi meillä on näitä kirjaintauluja sitten ympäri Marjan kotia, että pääsee milloin vaan juttelemaan. Sain ensimmäisen kirjaintauluni. Käpylän kuntoutuskeskuksessa vuonna 2005. Kahdeksan kuukautta sairastumisen jälkeen. Eli olen puhunut näin jo 11 vuotta. Pahviset kirjaintaulut. Ovat loistava asia monille. Sairastuneille. Mutta aloin olla jo tosi hyvässä kunnossa. Ja vähän hätäinen. Ja siksi kirjaintaulu joka näkyy läpi lisäsi vauhtia kommunikaatiossa. Sain valita itselleni taulun, jossa kirjaimet ovat yleisyysjärjestyksessä. Eli tässä taulussa tosiaan on yläosassa kirjaimia, mitä käytetään eniten, ja alaosassa sitten, mitä käytetään harvemmin, ja ihan alhaalla löytyy sitten numerot. Eli tätä taulua pidetään tässä tulkkaajan ja Marjan välissä, noin silmien korkeudella, ja alussa varsinkin kannattaa pitää melko lähellä, niin on huomattavasti helpompi seurata Marjan silmiä. Eli Marja kohdistaa katseensa aina tiettyyn kirjaimeen ja tulkkaaja sormellaan osoittaa sitä kirjainta ja Marja siirtää sitten katsetta seuraavaan, jos se on oikein. Ja siitä sitten kirjain kerrallaan muodostetaan lauseita. Alku on hankalaa. Eli alussa tämä on tosiaan hankalampaa ja ajan mittaan tähän tulee nopeutta sitten lisää. Alku on aina hidasta.
Maria osaa myös tämän taulun molemmin päin. Eli tästä kirjaimet näkyy nyt Marjalle väärinpäin. Mutta Maria osaa myös käyttää, että kirjaimet näkyy Marjalle oikeinpäin. Enhän minä voi hermostua. Kun olen erityisopettaja. Maria voi hermostua sitten jostain muusta. Jokainen avustaja tietää, että en anna arvailla sanoja. Teen jopa joskus kiusaa avustajille. Kun huomaan, että he alkavat arvailla. Muutan sanaa lennossa. Se on ihan totta. Mutta kotioloissa kyllä sitten täällä arvailu on ihan hyvästäkin. Se nopeuttaa paljon asioita. Pelkkä tietty kirjain riittää kotona. Virheitä sattuu kaikille. Ja osaamme nauraa niille. Yleensä keskeytämme vaan ja aloitamme alusta. Ja minä saatan katsoa hölmönä avustajaa. Asiaa. Joo, eli tällä tavalla Maria nyökyttelee päällä taulua päin ja ei sitä oikein kyllä voi huomaamattakaan olla. Ja jos ei avustaja huomaa, niin Maria vähän äänähtää, niin kyllä sen sitten huomaa. Itsepäinen kun olen, en tyydy vain sanomaan. Vaan haluan keskustella. Ja sitä täällä tehdään tosi paljon. Eli 7. Voit taas tulla. Joo, minä olen 7 täällä. Voinko ottaa auton tuohon vanhalle paikalle? Minä puhuisin luennolla vaikka puoli päivää, kun innostun. Mutta yleisin pituus on
90 minuuttia. Sillä minulle tämä on helppoa. Koska tiedän, mitä aion sanoa. Mutta tulkkiraukka joutuu olemaan tosi tarkkana. Iida esittely, Otto 2. Hei, mä oon Iida ja oon ollut tässä Marjalla nyt 5,5 vuotta avustana. Alanko mä sitten vaan? Sitten vaan, kun haluat. Hei. Ja Marja katsoo omalla silmällään kirjain kerrallaan. Vittu. Omalla silmällään. Kauheeta, kun pitää vaan puhua, että minun vaan yrittää kertoa jotain.